Ja Seppo tässä terve. Katsotaan tämmöistä kuin AI-ÖN projektia 2025-2026, joka tulee olemaan meille mielenkiintoinen vuosi. Kuitenkin vastuuvapauslauseke tähän alkuun, niin tämä esitys on tarkoitettu vain tiedotustarkoituksiin ja ei olla millään tavalla näistä esitetystä tiedoista itse vastuussa, koska ne perustuu näiden kolmansien osapuolten lähteisiin ja ei ole niitä auditoitu ihan tarkkaan. Ja emme tarjoa taloudellista tai oikeudellista tai sijoitusneuvontaa. Jokainen osallistuja on tosiaan itse vastuussa omista päätöksistä ja omista toimistaan tämän suhteen. Suositellaan vahvasti tekemään omat selvitykset ja konsultoimaan asiantuntijoita ennen kuin minkälaisia taloudellisia toimia alkaa tämän puitteissa. AI-ÖN projekti on mielenkiintoinen. AI-hän tarkoittaa tekoälyä, ja tämä on juttu, jossa käytetään tekoälyä apuna rahan tekemisessä. Ja tämä on yleiskatsaus tähän juttuun. Eli sisältönä on se, että me katsotaan, miten tämmöinen ihmiskuntaa palveleva tekoälyn aikakausi on jo nyt täällä. Minäkin teen sen kanssa joka päivä tässä hommia. Myyn firmoille AI-palveluita ja autan heitä menestymään paremmin käyttämällä tekoälyä hyväksi bisneksen kehittämisessä. Ja nyt on AI-ÖN silloin keskeisiä vahvuuksia, sellaisia, että tämä yhtiö on tehnyt pitkät tutkimukset ja asiantuntemusta hankkinut tähän rahan tekemiseen tekoälyn avulla. Ja markkinoilta he ovat saaneet tosiaan jo tähän mennessä uskomattomia tuloksia tässä noin parin vuoden harjoittelun jälkeen ja lupaavat, että voidaan vähän vapaammin elää, kun saadaan tämänkin avulla lisää rahaa tehtyä. Sitten tämä on ihan tietysti mielellään näkisi, että robotit hoitaisiin nämä työt ja me voitaisiin mieluummin lomailla ja tekoäly palvelisi ihmiskuntaa tässä ihan niin, että enemmän jää vapaa-aikaa ja enemmän jää rahaa käyttöön. Sehän meillä on tässä tarkoitus. Ja voidaan väittää aluksi, että jos se niin kuin perinteisesti menisi vain, että se olisi pelkkää rikkaiden palvelu, eli nämä teknologiajohtajat, kuten tämä Elon Musk ja Wang ja Sam Altman ja muut uskoo, että tekoäly suorittaa automaattisesti hyvin monia tehtäviä, joita sitten ihmiset nykyään tekee, ja tekoäly tulisi korvaamaan meitä ihmisiä mahdollisimman paljon, ja tarjoaa sitten ihmisten tarvitsemat tavarapalvelut, rahan ja muut välttämättömyyden ilman, että meidän tarvitsisi tehdä töitä niin paljon ollenkaan kuin mitä nykyään tehdään. Eli tekoäly tulisi korvaamaan montaa hommaa. Mutta välttämättömät resurssit kuitenkin tämä vie sähköä tosi paljon, laskentateho ottaa sähköä joka maassa, missä sitä laskentaa pyöritetään, ja nämä hyvin edistyneet tekoälymallit, joita on jo 200 000 tarjolla erilaisia, niin ne on keskittynyt rikkaiden ja vaikutusvaltaisten käsiin, mutta heille tekoäly ei ole vain työkalu, vaan se on yksityinen tämmöinen rahantekokone, joka lisää sinänsä eriarvoisuutta aika lailla ennen näkemättömässä mittakaavassa, jos annetaan se siellä vaan pyöriä. Ja tämä ohjelma meille on tässä tarjolla, että me päästään tähän ihan tavalliset pulliaiset käsiksi. Eli kyllä se tekoäly rakennettiin ihmisten tiedon varaan ja pieni porukka otti sen ensin haltuunsa ja sitten siitä tuli vähän niin kuin heille ja meille muille niin tämmöinen eriarvoinen tilanne. Mutta me uskotaan, että tekoäly on kuitenkin ihmiskunnan oikeutettu voimavara ja se on aika palauttaa nyt meille kaikille käyttöön. Ja tämä AI-ÖN on tämän palauttamisen takana nyt ja luodaan tämmöistä kollektiivia, jossa jokainen voi käyttää, ohjata ja jakaa tätä tekoälyn tuomaa tuottavuutta. Ja varmistaa sitten, että tämä vauraus jakautuu oikeudenmukaisesti meille kaikille ja siellä olisi meidän kaikkien tulevaisuutta varten AI-apuna silloin, kun tämmöistä rahaakin ansaitaan sen tuottamana lisäapuna. Eli mitkä on sen AI:n tärkeimmät vahvuudet, kun tekoälyä käytetään tässä tuoton hakemisessa? Eli ydinteknologia on se, että siellä on tämmöinen moottori, joka on koottu
maailman johtavista AI-malleista, ja siellä on todellakin integroitu tämä alkuunsa kaikille tuttu jo varmaan ChatGPT ja sitten Grok 4, ja Claude on tosi hyvä ohjelma. Pidän siitä tosi mielelläni. Claude.ai kannattaa käydä kokeilemassa. Sitten jos haluaa DeepSeekiltä hakea syvätietoa tai QVN3, niin ne on käyttänyt näitä kaikkia hakukoneita. Ja sitten vielä Googlen Gemini. Gemini 3 on nyt maailman paras hakukone, ja Gemini 3 kannattaa sillä itsekin omalla koneella tai puhelimella käydä tutkimassa ja hakea sieltä tietoa. Se hakee kaiken maailman Google-tiedon, mitä maailmassa on kehitetty, ja Gemini 3 on aivan ihmekone. Käy testaamassa itsekin. Ja jokainen malli toimii itsenäisenä analyytikkona näistä eri malleista, ja niiden strategiat sitten vedetään yhteen omalla painotetulla äänestysjärjestelmällä, ja se tuottaa yhden ja ylivoimaisen päätöksen sitten, että jos siellä joku yrittää vääntää vinoutumia näistä tekoälymalleista, niin sitten oikeastaan se näiden yhteisellä konsuksella, että löytyy se päätös, mitä kannattaa ostaa, mitä kannattaa myydä ja milloinkin, että tehdään voittoa. Eli tämmöinen perusteellinen testaus on ollut tässä takana, vuosikymmenien markkinasimulaatiota. Sinne on pistetty 10 vuoden historialliset tiedot taustaksi näille tekoälyille, ja sitten tehdään valtava tämmöinen aikamatkatestaus, joka opetetaan näitä tekoälybotteja lukemaan valtava määrä markkinatietoa ja uutisia ja hintakehityksiä, ja kun heillä on paljon enemmän tietoa kuin mitä ihminen koskaan pystyisi hallitsemaan, niin sitten sieltä pitäisi tulla viisaampia päätöksiä, kun tällaisia matemaattisia yhtälöitä mietitään, että mitä ollaan ostamassa, mitä myymässä. Ja tämä perusteellinen prosessi on opettanut sitten tämä AI-konsensuskoneen moottorin tunnistamaan nämä oikeat signaalit ja navigoimaan tässä volatiilisessa, eli paljon heiluvassa tilanteessa, että kuitenkin pystytään digitaalista rahaa tekemään. Eli päivittäinen tuottoprosentti voi olla aika hyvä. Se on päässeet siihen, että päivittäisistä treidauksista jopa 85,3% tuottaa voittoa. Eli ihminen ei pystyisi tähän millään samaan tarkkuuteen. Eikä tämä ole ennusta, se on todistettu jo, että näyttötarkkuudesta ja luotettavuudesta, ja se tarjoaa tosi vankan perustan sille, että tämä on luotettavaa, tämä heidän treidaaminen. Ja tämä on paljon älykkäämpää, vakaampaa ja joustavampaa kuin mikään ihmiskauppias voi sulle tarjota. Tekoälyllä avustettu hyvä treidaaja voi yhdistää kokemuksensa ja tämän, niin ehkä tarjota ihan hyvääkin palvelua, mutta kun siellä on monta tekoälykonetta taustalla ja niiden konsensus, niin uskon, että se pärjää todella hyvin näiden manuaalisten treidaajien kanssa. Eli AIÖn on tietysti, meidän täytyy luottaa siihen, että siellä on vaatimusten mukaisuudet takana ja asiantuntemus takana, että tämmöinen homma pyörii. Eli että yhtiö on rakennettu rehellisyyden varaan, siellä on Piilaakson tukemaa osaamista, ja tosiaan Amerikkaan rekisteröity tämä homma. Eli siellä on AIÖn LLC-yhtiön nimenä, ja on Coloradon osavaltiossa Yhdysvalloissa. Rekisteröintitunnus on tuossa näkyvissä, ja sen voi käydä tuolta tutkimassa netistä, tuossa on tuo osoitekin, mistä se löytyy. Eli se sääntelyvaatimusten noudattaminen on Amerikassa tarkkaa ja muuallakin, jotta tämä toimii ja ettei sitä toimintaa lopeteta sitten, jos ei sääntöjä noudateta. Eli osavaltion valvonta on päällänsä, ja siellä on liikejuridiikka Coloradon osavaltiossa otettu huomioon ja on sen säätelyn piirissä. Ja siellä on oma valtion lisenssi sille olemassa ja sitoumus siitä, että ne toimii läpinäkyvästi Yhdysvaltain sääntelyviranomaisten valvonnassa. Ja meillä on esimerkiksi läpinäkyvyytenä siitä, että me noin kaikki tilitiedot voidaan katsoa, miltä tileiltä he millekin tileille siirtää niitä
tuottoja ja kuinka niitä päivittäin sillä siirtyy, että ne on kaikki läpinäkyvää tietoa. Eli turvallisuus on sillä lailla taattua. Eli siellä on huipputiimi ja todella Piilaakson parasta osaamista. Ylijohto on Piilaakson teknologia- ja finanssiteknologia-innovaattoreiden ja veteraaneiden perustama ja johtama tämä homma. Ja he tosiaan täytyy hallita tuota tekoälytekniikkaa ja rahoitusta ja lohkoketjuteknologiaa tietysti, koska tässä bisneksessä ollaan mukana ja olla turvallisia, käsittelevät isoja rahoja siellä ja noudattaa näitä sääntöjä. Ja se, että yhdistetään tämä huipputeknologia, tekoäly tähän vastuulliseen innovaatioon ja demokratisoidaan tätä tekoälyn tuomaan varallisuutta, niin että mekin voidaan päästä sitä osalliseksi, ettei se jää pelkästään noiden nörttien ja insinöörien ja kehittäjien varaan. Eli päästään kokeilemaan tätä ihan itse. Eli markkinat on puhuneet, me on saatu uskomattomia tuloksia tämän yhtiön puitteissa jo, ja siellä on räjähdysmäinen kasvu, eli on jopa yli 270 000 aktiivista käyttäjää. Siellä on Telegram-botti, joka käyttää nyt, ja sinne on helppo käydä kirjautumassa, kun Telegramin ohjelmalla vaan lataa joko tietokoneelle tai puhelimeen. Ja yksinkertaisesti sanottuna se on semmoinen tavallaan niin kokonainen kaupunki, Tampereen kokoinen kaupunki suurin piirtein, joka on siellä nyt koko ajan tienaamassa lisää rahaa. Ja sana leviää nopeasti ja mekin sitä tässä levitetään. Todellisia voittoja tulee joka päivä, niin kuin todettiin, ja nähdään jopa 60 000 onnistunutta nostoa joka päivä. Ja ne on siellä kaikki todettavissa lohkoketjussa. Ja tässä on sitten tietysti yhteisö takana myös. Siellä on yli 100 käyttäjien johtamia tapaamista jo ollut eri puolille, ja tapaamisia tulee ympäri maailmaa, kun tätä ilosanomaa levitetään. Niin Amerikassa, Euroopassa kuin Intiassa ja Kaakkois-Aasiassa, että siellä on porukat kertomassa, miten he täällä pärjää, ja tämä on hyvin ansaitsee tämä liike kyllä tätä kansainvälistä mainetta. Vapauta elämäsi hyväksi tulevaisuudesi ja ota AI käyttöön tässä ansaitsemisessa, että saat lisää aikaa, loma-aikaa, perinteistä sijoittamista. Sun ei tarvitse täällä olla koko aikaa kyttäämässä konetta, että miten ne kurssit menee, vaan AI hoitaa sen puolen ja sä voit keskittyä enemmän kuin loman viettoon, ja täydellinen AI-kaupankäynti passiivista tuloa tekee. Voit keskittyä perheeseen, kasvuun, intohimoihin ja vaikka lomailuun sitten. Ja tämä maksaa sitten vaikka ne lomareissut ihan mukavasti, kun sille pistät sopivan potin pyörimään. Eli se on silleen demokraattista teknologiaa, että tänne voi osallistua aivan kuka vaan iästä riippumatta. Ja tietysti on hyvä, että on sen verran ikää, että osaa oman rahan käsittelemisen taidon, ja tuonne ei alle 18-vuotiaat välttämättä saa tehtyä tiliä tuonne kryptopörsseihin, joten kyllä se perusikä pitää olla se 18. Mutta laitosten tekoäly on kuitenkin kaikkien meidän saatavilla. Ei tarvitse kummostakaan asiantuntemusta. Me opetetaan, miten tämä homma pelaa. Ja voit siirtyä pikkuhiljaa tälle tekoälypohjaiseen taloudenhoitoon. Ja myös kirjanpitotoimistot ottaa jo kaikki tekoälyn käyttöön, että firmojenkin asiat hoidetaan tekoälyllä. Eli lopeta ajan tuhlaaminen näille perinteisille malleille ja aloita ansaitsemaan tämän tekoälyn avulla. Täällä voi olla jonkun päivän yhteiset ansiot porukalle jopa 50 000 taalaa, niin kuin tuossa ruudussa näkyy. Kiitos kun kuuntelit. Meillä on sitten lisää videoita tästä asiasta, jossa myös perustellaan tämä juttu. Ja pidetään sitten vielä erikseen tekninen webinaari, jossa käydään läpi, miten tilin avaat, miten sitä voit suositella ja mitä sillä tienaat. Kiitos sulle, kun kuuntelit. Tervetuloa mukaan.